Hej och välkomna till Finsk halvtimme. Utbildningsradion storserie Suomi Finland ABC berättar vi bland annat om Finlands historia, samhälle, kultur och skolväsende. Vi får även stifta bekantskap med stora finska förgrundsgestalter. Dagens namn är den världsberömde finske arkitekten Alvar Aalto. Idag besöker vi även den finlandssvenska historiska staden Borgo. Hei ja tervetuloa suomenkielisen puolituntisen pariin. Koulutusradion suursarjassa Suomi Finland ABC kerromme muun muassa Suomen historiasta, yhteiskunnasta, kulttuurista ja koululaitoksesta. Ohjelmassa esitellään myös suuria suomalaisia vaikuttajia. Tänään maailmankuulu suomalainen arkkitehti Alvar Aalto. Ja tänään käymme myös historiallisessa suomenruotsalaisessa kaupungissa Porvoossa. Tämä rakennus on Säynätsalon kunnan talo. Sen suunnittelija, arkkitehti Alvar Aalto on itse valvonut jokaisen yksityiskohdan toteuttamista. Rakennusta pidetäänkin yhtenä avainteoksena, kun pyritään ymmärtämään Alvar Aallon arkkitehtuuria ja sen sisältämää elämän filosofiaa. Arkkitehti Alvar Aalto, yksi aikamme tunnetuimpia suomalaisia sekä kansainvälisten mittapuiden mukaan tuotteliaimpia arkkitehtejä, syntyi Kuortaneella vuonna 1898. Vuonna 1903 Aallon perhe muutti Jyväskylään ja Alvar Aalto tuli ylioppilaaksi Jyväskylän lyseosta vuonna 1916. Me olemme Jyväskylän suomalaisessa lyseossa. Tämä lyseo perustettiin vuonna 1858 ja se oli Suomen ensimmäinen suomenkielinen oppikoulu. Tässä pulpetissa on istunut monia suomalaisia vaikuttajia, saaneet opinahjonsa täällä ja heidän muassaan muun muassa Alvar Aalto. Tämä koulun kirja sanoo sanoilla, monet tunnetut arkkitehdit ovat käyneet Jyväskylän lyseon, valovoimaisimpina heistä tietenkin akateemikko professori Alvar Aalto, jonka nerouden tuotteisiin törmätään vääjäämättömästi sekä koti- että ulkomailla. Aalto puhuu ensimmäisestä kolmijalkaisesta jakkarasta, niin Se on mulle semmoinen aallon rakentamisen kulminaatiopiste, että siinä loksahtaa paikalleen se, että tuolijalka on hyvää pikkusisko tai miten se Aalto sen sanoo. Eli se kannattaa sitä katsoa. Ja se on se ajatus, joka on ihan niitä vanhoja klassismin ajatuksia.
tarkkaan minun ymmärtääkseni mietti, että kenelle se mitäkin rakennusta tekee. Aallolle tämä kaiteen merkitys rakennuksessa oli hirveän tärkeä, että ihminen koskettaa sitä taloa. Se talo, siihen täytyy ottaa sellainen fyysinen kontakti ja sen takia se talo ei ole yksitoikkoinen. Se tuntuu miellyttävältä käteen. Talon koskettaminen ja tunteminen alitajuisesti tavallaan, se liittyy myöskin Aallolla sellaiseen ajatteluun, että huoneissa on hyvin paljon hienoja yksityiskohtia. Rakennus ei missään tapauksessa ole pelkästään funktionaalinen, vaan sillä on aina esteettinen merkitys. Arkkitehtilla pitää olla sellainen eksistenssi, että se saavuttaa ihmisen tämän arkkityyppisen tason, sen perusihmisen tai minään. Samalla tavalla kuin taidekin, että mennään niin syvälle siihen ihmisen minuuteen, että se löytää jonkun arkkityyppisen muodon. Ja tavallaan klassismihan on koko ajan kerrannut arkkityyppiä, sieltä kautta taas tullaan takaisin siihen, että miksi Aallon myöhempääkin arkkitehtuuri voidaan pitää klassisen arkkitehtuurin. Alvar Aallon suunnaton elämäntyö kiehtoo ja kiinnostaa yhä edelleen maailmanlaajuisesti lukemattomia ihmisiä. Alvar Aallon taiteen parista siirrymme Porvoon jokea pitkin Suomen toiseksi vanhimpaan kaupunkiin. Porvoo sijaitsee Uudenmaan vanhalla ruotsalaisalueella ja kaupungin nimikin on alkuaan ruotsalainen. Porvoo on muunnelma ruotsin sanasta Borgo, joka tarkoittaa linnan jokea. Paikalla on nimittäin vanha muinaislinna, joka osoittaa, että asutus täällä on ikivanha. Suomenlahti on kautta aikojen ollut tärkeä liikenne- ja kauppaväylä, joka yhdisti Itämeren alueen ja Länsi-Euroopan Venäjän rikkaisiin markkinoihin. Ja merenkulkijoille Linnanjoen suu tarjosi hyvän ja suojatun paikan kaupankäynnille paikallisen väestön kanssa. Tänne sisämaan suomalaiset, hämäläiset, toivat turkiksiaan, tervaa ja käsityötuotteitaan, jotka he vaihtoivat suolaan, kankaisiin ja länsimaan ylellisyyksiin. Markkinapaikalle kehittyi pysyvää asutusta ja jo vuonna 1346 Porvoolle myönnettiin kaupunkioikeudet. Porvoon satamamakasiinit, ranta-aitat muistuttavat meitä kaupungin menneisyydestä. Kaupankäynti oli kansainvälistä ja ei siis mikään ihme, että keskiajan Porvoossa paikallisten ruotsalaisten ja suomalaisten lisäksi asui monia tanskalaisia, saksalaisia, eestiläisiä ja varmasti muutamia venäläisiäkin kauppiaita. Vaikka kaupungin ulkonäkö on muuttunut, niin yhä vielä sen katuverkosto kertoo meille, minkälainen oli keskiaikainen kaupunki toreineen, kapeine katuineen ja kujineen. Me ollaan muutettu tänne 3 vuotta sitten kesäkuussa. Mistä päin? Me tultiin Helsingistä. Ja miksi juuri Porvoo? Sen takia, koska me oli unelmana vanha Porvoo ja me ostettiin sitten vanhasta Porvoosta talo Kirkkokadulta. Mistä tämä unelma oli? On lähtöisin? Se on mun lapsuuden unelma. Mulla oli yksi tyttöystävä täällä. Tää on edelleenkin ja
paljon käveltiin ja oltiin täällä ja etenkin vanhassa Porvoossa. Ja siinä oli se, että ajatus, että joskus tänne täytyy päästä vielä. No oliko miestä vaikea ylipuhua tähän ajatukseen? No oli aluksi kyllä joo. Mutta se oli hauska tässäkin projektissa, niin ennen kuin siihen muutti, niin ei ollut tietoa, että mikä on vasara ja naulan ero. Niin. Sitten kun 1,5 vuotta siellä räpiköi, niin kyllä siellä tuli jotain aikaiseksi. Ja hän sanoi mulle, että ei koskaan muuta pois Helsingistä. Ja sitten mä kävin puhua, että mennään Siposeen, ajetaan sinne päin, no se ei nyt ollut mitään. Sitten yritettiin koko ajan ujuttaa lähemmäs, että hyvä on, että tämä nyt on se itäisin paikka, minne voi muuttaa. No millä tavalla elämä on soljunut sitten täällä Porvoossa nämä vuodet? Mun mielestä on hyvä olla. Tämä on tietysti tämä on pieni paikka, mutta sanotaan, että kun on jälkikasvu, ei ole mitään mieltä kasvattaa jossain Helsingissä lapsi, mun mielestä. Ja tämä on ihan hyvä. Täällä on kaikki niin kuin, on lähellä ja on oma rauha ja täällä on ihan leppusa meininki. Entäs tämä historia täällä Porvoossa? Sä olet varmaan koulussa lukenut sitä. Millä tavalla se vaikuttaa sinne? Meidän opettaja on vähän, se ei ole oikein perehtynyt tähän Porvoon historiaan, niin sitä varten se ei ole meille oikein Porvoon historiaa kertonut, mutta olen mä kuullut puhuttavan aika niin kuin, värikäs historia tällainen. Niin kuin, sanotaan, niin kuin, että tapahtuman rikas historia on ollut ainakin Porvoon. Porvoo on joutunut myös monta kertaa vihollisten kouriin. Vuonna 1508 tanskalaiset tuhosivat koko kaupungin, ja sen jälkeen venäläiset ovat 4 kertaa hävittäneet koko seudun. Vanhoista keskiajan rakennuksista ainoastaan mahtava kirkko on säilynyt. Sen peruskivet laskettiin jo 1200-luvulla ja 1450-luvulla tämä vanha harmaa kivirakennus sai koristeellisen tiilipäädyn ja nykyisen muotonsa. Vuosi 1809 oli Porvoolle ja koko Suomelle tärkeä vuosi. Edellisenä vuonna alkanut sota Venäjän kanssa oli johtanut Ruotsin tappioon ja koko Suomenmaa oli joutunut venäläisten haltuun. Epävarmuus ja pelko maan tulevaisuudesta oli suuri. Tilanteen rauhoittamiseksi silloinen Venäjän keisari Aleksanteri I päätti kutsua koolle Suomen väestöä edustavat valtiopäivät Porvooseen ja 28. maaliskuuta 1809 tykit jyskyivät ja kirkon kellot soivat, kun keisari itse saapui kokousta avaamaan. Kirkkoon rakennettiin koroke, johon pantiin komea nojatuoli keisarille valtaistuimeksi, ja uusia lehtereitä rakennettiin, jotta pieneen kirkkoon mahtuisi koko valtiopäiväväki. Ja täällä 29. maaliskuuta keisari antoi Suomen kansalle hallitsijan vakuutuksensa, jossa hän lupasi hallita Suomea entisten lakien mukaisesti Suomen suuriruhtinaana. Uusi aika oli koittanut ja Suomen valtiollinen olemassaolo oli alkanut. Porvoollahan on oma historiansa ja aika voimakas historia, joka liittyy myös Suomeen monella eri tavalla. Mm-hmm. Onko sillä mitään merkitystä sinun kotipaikkarakkaudellesi? No sillä tavalla tietysti, että mä oon menossa lukemaan historiaa, se mua hirveästi kiinnostaa, mutta ei mulla ole niinku mitään sellaista, miten mä kokisin niin kuin hirveästi sympatiaa jotain henkilöä historiassa tai mitään tapahtumaan kohtaan. Mutta nämä on tietysti mielenkiintoisia. On mukava olla kaupungissa, joka on vanha eikä mikään uusi betonihökkele. Uudenkaupungin rauhassa vuonna 1721 Ruotsi menetti Viipurin Venäjälle ja Porvoosta tuli Viipurin perijä. Itä-Suomen piispa siirtyi silloin Porvooseen, niin kuin myös Viipurin gymnaasi, lukio.
1728 koulu sai oman kirjaston, joka tänään on Suomen vanhin eheänä säilynyt kirjakokoelma, josta löytyy monia harvinaisuuksia ruotsin, latinan ja tietysti myös suomen kielellä. Tämä luonnontieteellinen teos on vuodelta 1750. Se kertoo kaloista, käärmeistä ja hyönteisistä Karolainassa, Floridassa ja Bahaman saarella. Se on painettu kuparipiirros ja akvarellivärit. Hyvin kaunis teos ja kaikki värit ovat säilyneet hyvin. Koska tämä on käsiin maalattu teos, niin on selvää, että niitä ei tehty niinkään paljon ja siksi sitä ei löydä joka kirjastossa. Porvoo on tunnettu myös runoilijoiden kaupunkina. Johan Ludvig Runeberg muutti kaupunkiin vuonna 1837. Hän toimi siellä muun muassa gymnaasin latinan ja kreikan kielen lehtorina. Runeberg asui Porvoossa 40 vuotta kuolemaansa saakka. Hänen kotinsa on nykyisin museona ja rakennus on Empire-kaupungin osan parhaiten säilyneitä taloja. Se on säilytetty myös sisältä samassa asussa kuin kansallisrunoilijan eläessä. Ja yli 100 vuoden ajan on runoilijan kodissa tuotu esille hänen työtänsä, arkea ja juhlaa. Johan Ludvig Runebergin hauta on Porvoon hautausmaalla. Porvoo oli aina 1970-luvulle asti ruotsinkielinen kaupunki. Ja yhä vielä noin 40% kaupungin väestöstä puhuu äidinkielenään ruotsia. Porvoon piispa on kaikkien Suomen ruotsinkielisten seurakuntien esipaimen ja Porvoossa on Suomen ruotsinkielisen kirjailijayhdistyksen kunnia-asunto runoilijakoti, jossa asuu merkittävä suomenruotsalainen kirjailija. Vuodesta 1973 tästä kunniasta nauttii professori Lars Huldén. Diktarhemmet i Borgo är en ganska känd institution i Finland och också i Sverige. Det är ett gammalt hus för det första som byggdes 1765. Det var kort efter en stor brand i Borgo och när byggmästaren Gotthard Flensborg som var inkallad för att sköta återuppbyggnadsarbetet. Blev färdig med det så bad han att få en egen tomt här och det fick han. Och så byggde han det här huset. Det fungerade som krog och det har varit hem för resande och det har haft alla möjliga funktioner. Men 1920 ungefär så köptes det av bokförläggare Holger Schildt som hade sitt förlag här i Borgo på den tiden. Och något senare så beslöt han att donera det till Finlands svenska författareförening som hade grundats 1919. Det var tre villkor förbundna med donationen. Det skulle
repareras. Det var då liksom ofta tidigare i mycket dåligt skick. Och det skulle då framtiden bli bostad för en finlandssvensk författare. Och det tredje villkoret var att den första i raden av innehavare skulle vara skalden Hjalmar Prokopi. Ruotsin kielellä on siis hyvin pitkät ja vahvat perinteet Suomen maaperällä. Ruotsi on perustuslaissa vahvistettu Suomen toiseksi viralliseksi kieleksi. Ja ruotsin kielellä voi opiskella Suomessa esikoulusta yliopistokorkeakoulutasolle asti. Topeliuksen sanat, yksi maa, mutta kaksi kieltä, ovat todellisuutta myös tämän päivän Suomessa. Naturligtvis är jag finlandssvensk, jag är också allmänt taget finländare. Jag har starka känslor för Sverige där jag har bott, men framförallt finlandssvensk. Nu är ju det finlandssvenska området så splittrat att man kan också känna sig som österbottning och som nylänning. Men jag har aldrig haft mycket känsla för den här indelningen. Jag tycker att människor är sig lika överallt ungefär. Att, om man bemöter varandra uppriktigt och så här, så det är ingen skillnad. Jag tror att utvecklingen kan gå i den riktningen att de nationella gränserna får minskad betydelse, medan provinserna stiger fram inom den europeiska helheten mer än förr. Och jag tycker vi ser ett ingalunda alldeles lyckligt exempel på det i Jugoslavien idag. Att de nationella enheterna får mindre betydelse, medan minoriteterna kanske stiger fram. På det här uppslaget i boken av de som vi tittar på där ute just. Heidi vet. På en befolkning av, eller ska vi säga på ett underlag på lite drygt 300 000 människor. Hur många skrivande medlemmar har ni i Finlands svenska författarförening? Där är i det närmaste 200 medlemmar i författarföreningen. Och det betyder ju då att vara, vad blir det, var 1500 finlandssvenskar har skrivit minst två böcker. Så man måste ju säga att den litterära kulturen är i livlig verksamhet här. Når ni fram, tycker du, ni som skriver på svenska i Finland, når ni fram till det finska Finland också så att det är en fruktbar samverkan och kommunikation. Ni kan ju finska och läser finska, men läser finnarna er? Ja, jag är inte säker på att finlandssvenskarna i allmänhet är i stånd att läsa finsk litteratur. Det finns många som är det, men av 300 000, ja, jag vågar nästan säga att om 100 000 av de 300 000 någon gång har läst en finsk bok, så är det väldigt mycket. Och hälften av dem kan inte göra det, trots att man ju läser i skolan. Men det, när man lever i ett område där
där man kan leva och fungera på svenska så blir det ändå inte aktuellt. Och i Österbotten till exempel på Åland. Man har Sveriges Radio, Sveriges TV inom räckhåll och vi har ju också ett heltäckande svenskt radioprogram i Finland och rätt mycket tv-sändning på svenska. Så att det är ganska många som inte behärskar finska bättre än, ja, inte ens i Husby. Men när det sedan gäller vad finnar läser av finlandssvensk litteratur. Nu får man ju komma ihåg att i de finska skolorna läser man svenska i Finland på samma sätt som man i de finlandssvenska skolorna läser finska i grundskolan. Minst 3 år blir det väl i grundskolan. Så att här är ju... Det fanns en undersökning på det här för ett par år sedan som visade att det är 500 000 av medborgarna i Finland anser sig i någon mån behärska också svenska. Jag måste väl säga, i och för sig så vet jag, vet ganska unikt att av alla världens, jag får säga, 2 flerspråkiga länder att också man ser till att majoriteten, ja, lär sig minoritetens språk. Där kan Finland vara ett föredöme för många andra länder.